Terve, Hellyyden turbiinistudioilta. Olen Darwin Sports. Olemme saaneet studioillemme vieraan, hyvin lihaksikkaan vieraan. Hän on Teuvo H. Miehelä. No niin. Hei, tytöt ja pojat. Hän on äärimmäisen lihaksikas ja hyväkuntoinen, tosin vähän balleriinamainen henkilö, mutta todistaakseensa omaa raakaa voimaansa hän aikoo halkaista teille nyt suorassa lähetyksessä halon. Käyttäen valtavia muskeleita. No niin, olkaa hyvä. Ja näin on halko ratkaistu. No niin, siinä saimme Teuvo Miehelä. Saatte vielä jonkun kommentin. Hei hei! No niin, kiitoksia Teuvolle. Ja HT jatkaa meininkiään.